Tervetuloa sinästävän katsojat. Puhutaan Petri Gostoskin kanssa tällä videolla duelista sijoituskohteena meidän epäonnistuneesta suosituksesta ja vähän siitä, millä eväillä duelia katsotaan sitten jatkossa tästä eteenpäin. Petri, ihan ensimmäisen ehkä tässä vaiheessa voi todeta, että meidän suositus ei duelissa onnistunut. hän on romahtanut tosi rajusti samaan kaulun lisää tai osta suositusta. Miten sä reflektoisit, missä tämä meni pieleen? Jos katsoo sitä viime syksystä lähtien ollutta ostasuostusta niin, niin sehän pohjautui siihen, että odotettiin, että yhtiön ongelmaksi tai jossain määrin haasteeksi muodostunut velkaantuneisuus taittuu. Ja sen taustalla taas oli oletus siitä, että käyttöpääoma vapautuu selvästi. Tämä on mun mielestä tukkuliiketoiminnolle ihan perusteltu oletus. Ollaan nähty hmm. muissa tukkureissa, että näin on käynyt, okei. Okay yhtiöt, mitä, mitä tota itsekin seurataan ja me seurataan vähän eri, eri toimialalla toimii, niin ei, ei ole suoraan niin kuin verrannollisia, mutta kyllä tämä niin äh, liiketoimintamallin ominaisuus edelleen siellä, siellä, taustalla on. No, nyt olisi käynyt silleen, sille, että tuota, äh, liikevaihdon kehitys on ollut huomattavasti äh, odotuksia vaisumpaa jatkuvasti. Ja totta kai, jos sä myyt vähemmän, niin sun on vaikeampi myös hmm. purkaa varastoa. Eli, eli, sitä kautta se, se tavallaan se näkemys siitä, että se käyttöpääoma sieltä taipuu, on, on tota, äh, vääräksi. Äh, no, meillä on nyt vielä tämä, tämän tota, tilikauden jälkimmäinen puolisko näkemättä yhtiöhän vasta raportoi kohta kuu kolmosen, että ei me ihan tiedetä, tiedetä, että minkä verran se sieltä tota, äh, laskee tai on, on laskematta, mutta kyllähän me odotukset sen suhteen, että mitä, mitä, sieltä vapautuu käyttöpääomaa tässä tota, H2, niin, niin laski selkeästi viimeisimpänä tämän, tämän tota, yhtiön viime viikolla antaman tulosvaroituksen jälkeen. Ja totta kai sitten tämä on niin kuin se käyttöpääoma velkaantuneisuus on kriittisin tekijä, koska, koska tota, se velkaantuneisuus on niin korkealla ja se nostaa sitä kautta riskitasoa. Toinen tekijä on tietenkin myös sit se, että et kyllähän tässä niin sama aikaa kuin öö, liikevaihto odotukset on tullut alas, niin on tullut myös kannattavuusodotukset. Ja tämä on tosiaan tavanomainen logiikka, niin kuin monella muullakin yhtiöllä, että tietty, tietty osa kustannusrakenteesta on joustavaa, hmm. toinen on kiinteitä ja kun liikevaihto tulee alas, niin se, se painaa kannattavuutta. Tämä on sinänsä ihan tavanomaista dynamiikkaa missä, missä tahansa yhtiössä. Et nämä, nämä on ne kaksi, kaksi keskeistä, keskeistä tekijää. On, onks... Ollaanko me yliarvioitu kuluttajan kestävyys tai tuo liiketoimi tavallaan, että onko se loppukysynnä se ongelma vai missä se on tarkalleen? No loppukysyntä on yksi, yksi tekijä. Siinä nyt ei sinänsä niin kuin, etenkään niin kuin Joo, viime vuoden alkupuolella se, kun inflaatio lähti loukkaamaan ja, ja tuli tämä korkojen nousu, niin silloin, silloin tuli yllätyksenä, että kuluttaja, kuluttaja tota, joutuu pahoihin vaikeuksiin. Me ei se enää siellä niin viime vuoden loppupoissa, koska me silloin tiedettiin, että, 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 että kuluttajakysyntä on heikkoa. Mistä se suurin yllätys on tullut, on tullut siitä, että miten voimakkaasti noin jälleen myöt on pantanut ostoja? Tuossa, mitä viimeisimpänä yhtiön kanssa on, juttelin, niin, niin he kuvaili asiaa niin, että, että, että tavallaan jos normaali jälleen myö on 100 yksikköä. Koronassa mentiin jonnekin 110 10 15, ja nyt kaikki asiakkaat haluavat mennä 7 viiteen. Eli se, niinku se, se kysynnän heikkous tässä kohtaa kuvastaa, <coughs> kuvastaa, toki sitä kuluttajan tilannetta, mutta myös sitä jälleenmyyjien varastojen purkamista, mikä on todella voimakasta ja mikä, mikä Käsittääkseni myös heidät on, mm. heidät on yllättänyt voimakkaasti. Tämä on myös yksi, yksi asia, mitä on tosi mielenkiintoista sit seurata pidemmässä juoksussa. Itse olen vähän varovainen sen suhteen, että tekee niinku tämmöisessä poikkeuksellisessa markkinatilanteessa mitään pitkän aikavälin markkinatilanteen joht osalta johtopäätöksiä. Eli, eli tarkoitan sitä, että et mihin ne jälleen myyjien varastot sitten pitkässä juoksussa palautuu. Eli, eli, jos miettii jälleenmyyjän tilannetta, niin, niin eihän heillekään varmasti kovin helppo tilanne ole tämmöinen, tämmöinen missä kuluttaja ostaa mm. tosi vähän. Ja sitten jos miettii, että mistä, mistä tavallaan, kun, kun heilläkin rahahinta on noussut, niin missä heillä on se raha kiinni, on siellä varasto ihan samalla tavalla. Rahahinta on noussut, se tekee siitä jälleenmyyjän varaston ylläpitämisestä kalliimpaa, mm. joka to, todennäköisesti on ajanut heidät purkamaan varastojaan no mihin sitten palaudutaan pidemmässä juoksussa, koska pitää myös muistaa se, että se jälleenmyyjä on vaikea myydä, jos se silloin varastoa, mitä myydä. Et, et, Jossain vaiheessa tuota, helpottaa, mutta... Niin, aika näyttää. Toki yhtiö nyt on jonkun verran puhunut tästä, että, et, et siellä on tietty, tietty, muutos siellä, siellä jälleenmyyjien niin äh, toiminnassa sen suhteen, että minkä verran haluaa pitää varastoa, mutta tuota, katsotaan, mitä sieltä tapahtuu. Hmm. Onko tässä varastossa nyt Duelilla iso alaskirjaus riski. Mä hirveän hyvin tunnen moottoriurheiluun, mutta mä oletan, että eri välineiden niin kuin hiiret ei syö niitä sinänsä siellä varastossa. Mutta sitten toisaalta voisi olettaa, että monet vaatteet vaatteita tämmöiset muotia menee ja tulee. Niin onko siinä iso riski, että siellä yritetään alaskirjaa oikeasti? No totta kai siis joo. Ihan noin niin kuin pähkinnän, kun olisiko kuvan, että jos siellä on renkaita tai ketjuja tai jotain moottoriöljyä ja näin, niin eihän ne niin kuin samalla tavalla hmm. happane kuin, kuin tuota, pöydällä, mutta sitten taas tietenkin siellä on jonkunnäköisiä vuosimallistoja, mitkä, mitkä voi olla sitten heikompi myydä, myydä tuota, myöhemmin, et se, tuota, se riippuu totta kai tuotteista, että mistä se koko varasto muodostuu, kuinka paljon siellä on semmoista tavaraa, mitkä on tämän niin kauden mallistoja ja mitkä on sitten taas semmoista, missä, missä ei varsinaisesti niin kuin, mitään vuosimallistoja ja kestää aikaa paljon pidempään sehän tässä on yksi, yksi haaste, että me ei, me ei tiedetä, mistä se varasto koostuu. Se on, se on todella laaja se tuoteportfolio, se on todella paljon mm. uh, eri niin kuin, uh, aloihin tai siis eri, eri niin kuin loppu, loppumarkkinoihin liittyviä, liittyviä tuotteita ja sitä kautta tosi, tosi vaikea sanoa. Mutta totta kai, jos, jos kysyntä on noin vaisua, niin kyllä se, se tota, nostaa sitä riskiä, että, että, että tota, kaikkea sitä kriittistä, mitä pitäisi saada liikkeelle, ei saada liikkeelle. Ja ennen kaikkea sitten myös sitä, että jos kun ollaan haastavassa relkatilanteessa ja likviditeetti on, on suht ö, rajallista, niin sunhan on pakko mennä sen niin kuin kassavirta edellä. Ja miten saat aina kassavirtaa tuotteesta, et jos sen hyllyhinta niin on niin nyt sen esimerkiksi on 50 viidellä niin kyllä varmasti joku, joku, ostaa. Mm. Silloin sä saat ö, kassavirtaa, mutta et se voi katetta. Jep. Onko iso riski sille, että joudutaan tekemään, no, no tässä nyt oli jo osakeanti tähän yritysostoon, on ollut kyllä kova kaasu <coughs> pois koko ajan, mutta onko iso riski, että tilanne menee siihen, että joudutaan osakaan paikkaamaan On se konkreettinen. Se mm. on hyvin paljon riippuvainen siitä nyt, että paljon loppuvuonna saadaan käyttöpääomaa ulos sieltä. sieltä tota. varastosta pitää muistaa, että, tota, että, siellä on tulossa vielä loppuvuonna maksuun tämän, tämän viimeisimmän yritysoston toinen, toinen tota maksuerä. Jos nyt omat ö, ennusteet, mihin ei tällä hetkellä kaipaa <laughs> luottamusta tämän, tämän, tämän tuota, lähihistorian no. takia, niin, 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 kuitenkin olisi, olisi niin lähellä oikealla tasoa sen käyttöpääoman suhteen, niin sit tästä selvittäisi. Mutta toisaalta, sit, jos sitä ei saada sitä käyttöpääomaa purettua, sieltä tulee se tota, toinen, toinen maksuera ja, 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 tulos kunno, kunto jää heikoksi, eli sitä ei saada kautta kassavirtaa, niin, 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 niin ei ole vaikea piirtää sitä skenaarioa, että, että jouduttaisiin jotenkin, jotenkin tota rahoittaa sitten ulkopuolisen pääomalla. Ja se on tietenkin sitten tämmöisessä tilanteessa tyypillisesti hyvin kallista. Eli jos kerättäisiin omaa pääomaa osakeannilla, niin, niin, todennäköisesti hyvin isolla alennuksella jouduttaisiin keräämään. Että sinänsä, sinänsä tota, voisi sanoa, että aika, aika ohuella jäällä ollaan. Mm. Ja, ja Q3, Q4 ja Rapskat sitten kertoo paljon sen suhteen, no. että missä mennään painava moottorikelkka ohuella jäällä jo hyvä kombinaatio. Ihan viimeisenä vielä, Duelissa on tietysti nyt valtavan määrä katkeria backholdereita, niin mitä sä, mikä niin kuin olisi sun rohkaisevaa, tai mitä askelmerkkejä sieltä kannattaa seurata yhtiössä nyt lähiaikoina? No sillä niin lyhyen tähtäimen keskeinen tekijä on tietenkin tuo velkaantuneisuus toi ja tuo likviditeetti ja että miten, miten siitä selvitään. Itse uskon kyllä, että se markkinatasapainottuu sieltä sieltä ennen pitkään, eli jossain kohtaa ne jälleen on siellä tasolla, missä ne haluaa, ja hmm. kuluttajakysyntäkin vähän palautuu, että tuskin tämmöistä niin kuin miinus 10-20 pinnaa asiakaskysyntää niin kuin kovin pitkään jatkuu, tai sitten koko toimiala lähtee alta. Eli, eli se, se, se kyllä ennen pitkään se tasapaino löytyy. Nyt on niin kuin keskeistä seuraavan 12 kuukauden aikana on niin kuin selvitä tästä velkaantuneisuus- ja käyttöpääomalikyditeettiasiasta sinne, jotta sitten tavallaan voidaan siirtää katsetta siihen, että, että milloin se ää, kysyntä tasapainottuu. Silloin kun sun kysyntä ei tule alas koko ajan, niin on myös huomattavasti helpompi sopeuttaa se kustannusrakenne siihen, että mikä se sun liikevaihtomassa. Silloin nythän tavallaan tässä... Ää, tässä niin kuin, <laughs> Viimeisen vuoden aikana on myös kamppailtu koko ajan sen kanssa, tehtiin silloin viime, viime syksynä kerrottiin siitä sopeutusohjelmasta, niin sehän tehtiin siihen tulosvaltuusta edeltävään liikevaihtotasoon. Ja nyt kun se pettää, niin sitten on taas huomaa, että sulla on liikaa kustannuksia. Eli se tavallaan tuut jatkuvasti perässä myös sen, sen kustannusrakenteen hallinnan kanssa. Eli, eli, eli kyllä se sitten niinku keskipitkän aikavälin avaintekijä on sitten se kysynnän tasapainottuminen ja se, että mihin se kannattavuus asettuu. Kiitos Petri näistä selkeistä kommenteista. Jäädään tosiaan toivoa, että tuo Kysyntä sieltä tasapainottu ihan duelin takia. Kiitos videon katsomisesta. Käykää toki seuraa yhtiö, jos yhtiö tämmöisessä semikriisitilanteessa kiinnostaa enemmän. Tässä olisi kaikille kivaa kesälottelu. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.